Okei. Tämä video opetus on ammattikorkeakoulujen tekniikka ja liikenteen valintakoe 2009 kevät. Matematiikka, fysiikka ja kemia osa. Eli tällainen tehtävä kysymys voi etsiä netissä. Kysymyksiä löytyy esimerkiksi tämmöisiä. Tekniikka ja liikenneala, eli 2011-10 on kyllä löytyy tästä. Monesta linkistä löytyy. Kyllä. Okei. Aloitetaan ensimmäinen tehtävä. Aseta suuruusjärjestykseen pienimmästä suurimpaa luvut. No niin. Semmoista tehtävää se on. Eli miinus 4 juuri 2 on. Eli ensin kirjoitetaan kaikki desimaali muotona. 4 juuri 2 on 1,4142. Okei, tuo kirjoitetaan samalla 3,14. Ja miinus 7,5 on 1,40. No niin. 22,7 on 3,1429. Ola pi. Pi on 3,1416. Vai laskea tuolla laskemellakin. No niin nyt, mikä on ensimmäisenä, eli pienimmästä suurimpaa. Mikä on pieni? Katsotaan. Miinusmerkki. Miinusetumerkki. Kaksi kappale löytyy. Eli tämä on vasemmalla puolella. Eli tämä on pieni osa. Tämä on pieni. Sen jälkeen tämä on pieni, tuo on toiseksi pieni. Ja sitten tämä 3,14 on kolmas. Ja sitten tämä pi. Eli pi on tuo. Tämä on neljäs. Tämä on viides. Okei. Kirjoitetaan vastaus. Miinus puoli. 4,2. Miinus 7,5, tämä on. Ja sitten 3,14, pi, ja tuo on 22,7. Okei, tämä on valmis. Se on pienimmästä. Pienimmästä suuremmaksi lähtee. Noin. Seuraavaksi tehtävä B. Tehtävä B on ratkaise yhtälö. No niin. Okei, katsotaan. Täällä on 4. Eli tämä 4 pitäisi poistaa täällä puolella. Niin sitten kerrotaan molemmille puolelle 4. Noin. Sitten tulee 4 kertaa. Kaksi
2,35x miinus 4 kertaa 0,8 on tuolla oikealla puolella ja vai 3x on 4 ja tuo 4 supistuu. Tai 4 jaetuna 4 se on 1. Ei tarvitse enää tuolla tulee vai oikealla puolella 3x. Tämä on 9,4x miinus 3,2 on 3x. Ja sitten 9,4x, tämä 3x tulee tänne vasemmalle puolelle, sitten miinus. Ja sitten samalla tämä miinus menee toiselle puolelle, sitten plus. Okei, kirjoitetaan. Miinus 3x on 3,2. Okei. 6,4, eli tämä on 6,4. On 3,2. Eli sitten x on 3,2 jaetuna 6,4. Se on 0,5. Tämä on vastaus. Se tehtävänä on sijoittaa lausekkeeseen, eli x-arvo on tämä ja y-arvo on, eli x on tämä, y on 4. Okei, kirjoitetaan 2 kertaa x paikalle tulee a plus 2, miinus y paikalle tulee 4a. Eli tästä 2 kertaa a, se on 2a. Eli 2a plus 4 miinus, eli tuo 4a plus 2 voi kirjoittaa 2a plus 1, noin. Ja sitten nämä 2 ja tuo 2 supistuu. Sitten ja 2a plus 4 miinus 2a plus 1. Eli tuo 4a plus 2 on sama kuin tämä. Eli 2 otetaan eteen, niin sitten tulee tällaista. Ja sitten supistetaan. Tuolla 2 ja 2 supistuu ja sitten jää vai tänne 2a plus 1. Ei ole enää murtolukku. Noin jatketaan. 2a plus. Okei, tuo tässä on plus 1 ja kirjoitusvirhe, tänne pitäisi tulla plus 1. Eli tämä jäi tuonnekin plus 1. Eli tuonne tulee plus 1. Okei, kirjoitetaan. Eli se on 2a plus 4 plus 1 miinus 2a plus 1. Eli 2a ja sitten tuolla plus ja miinus supistuu. Tämä okei, kirjoitetaan vain kaikki vaihe näkyviin. Miinus
Miinus, tuolla on 4a on 2a plus 1 ja tuna 2. Seuraava 2a plus 4 plus 1 miinus 2a plus 1. Näin. Tuo 2 ja nämä 2 supistuu. Ja kirjata 2a plus 4a plus 1. Täällä on miinus 2a ja miinus ja tuolla plus on miinus 1. Noin. Sellainen kaikki vaihe näkyy. Helpompi katso. No niin, sitten supistetaan tällainen 2a ja miinus 2a. Supistuu plus 1 miinus 9. Syypistö. Noin. Lopuksi vastauksena on 4. Eli tämä on vastaus. Okei. Ja sitten jatketaan seuraava tehtävä. Insinööri U. Kopra selvitti tuleva oma kotitalous. Tontti pinta-ala. Tontti on suora kaiteen muotoinen ja tontilla olevien esteiden vuoksi hän teki oheisen kuvan mukaiset mitaukset. Laske tontin pinta-ala. Kuvan mitta ovat laadutta metriä, eli nämä kaikki on metri. No niin, eli suora kaiteen muoto, eli tämä on suora kulma, suora kulma, suora kulma. Nämä kaikki on suora kulma. Okei, meidän pitäisi laskea nämä pituus. Tästä tuonne pitus. Ja sitten tuo pitus. Nyt tällä tuli. Tämä kolmio on noin. Ja sitten tästä tuonne pitus. Ja tästä tuonne pitus. Ja sitten tästä tuonne pitus. Jos tiedämme esimerkki. Eli tämä on 10,6. Tuokin on 10,6 tästä tuonne. Ja sitten tästä tuonnekin on. Pitäisi laskettava. Y sanota. Tämä pituus on X. Jos tiedämme tämä leveys ja sitten tuo pituus. Sitten saadaan tämä tonttipinta-ala. Tonttipinta-ala saadaan. Eli miten voin laskea x? Eli se on tuo Pythagoran lause 29,12 miinus 21,14. Noin. Eli sitten saadaan laskemilla lasketuna 20,74. Ja eli tässä vielä selitetään, miksi noin. Eli tämä on Pythagoran lause. Perusgeometria. A, B ja C. Okei, C toise on A toise plus B toise. Tai A toise on C toise minus B toise. Eli tämä hypotenusa C. Tämä on suora kulma.
Jos haluamme A, sitten neljä juuri C toiseen. Neljä juuri C toiseen minus B toiseen. Eli tässä käytetään samanlaista. Nyt meillä on X ja sitten nämä pituus Y. Pitäisi laskea vielä tämä Y tästä tuonne. Tämä on suora kolmio. Ja sitten tämä on sama kuin X-leveys. No niin. Lasketaan. Y on sama asia. Neljä juuri. Tuolla hypotenusa on 28,12 miinus x on laskettu täällä. 20,74. Okei, sitten laskimella laskettuna saadaan 19,98. No niin, nyt voimme ratkaista ongelma. Pinta-ala, tämä tunti pinta-ala A on 2, leveys on 20,74 kertaa. Eli tämä plus tämä kertaa tuo x. No niin, kirjoitetaan kaikki. Noin. Y on tuolla laskettuna 19,98 plus 10,6. Eli se on 1080, eli metrinä se on 4 metriä, koska tämä laadutta täällä sanoo metri. Eli annetaan tuo vastaus 4 metriä, eli tämä on vastaus. Okei, jatketaan seuraava. Seuraava tehtävänä on vielä matematiikan tehtävä. Okei. Tämä on seuraava tehtävä, matematiikan osa tehtävä kysymys. No niin, kirjoitetaan mitkä on annettu kaikki. Okei, täällä on valmistuskustannus. Valmistuskustannukset yhteensä 120 euroa per kappale. Eli yksi kappale valmistamiselle on 120 euroa. Eli niiden sisällä on 2 osaa. Eli palkakustannukset on annettu 43,2% tuolla. Ja kertaa
Eli tämä on desimaalina nolla, voi kirjoittaa tuo desimaalina, se on 0,432. Miksi? Koska jaetuna 100. Noin. Sitten saadaan tuo desimaalina tämä. Okei, otetaan tuonne desimaali 0,432. Sitten paljonko palkakustannuksessa saadaan? Eli 51,24 euroa. Ja sitten muut kustannukset. Muut kustannukset. Eli sitten se on yksinkertainen. Kokonaan tämä valmistukustannus miinus palkakustannus. No niin, se on tämä. Okei, ja sitten kysymyksessä lukee. Se palkakustannus nousee 2,4%. Eli mistä rahasta se nousee? Eli tästä 2,4% nousi. Okei, vaikka kirjoittaa palkkaa kustannus. Palkkakustannus nousi 2,4%. Eli jos tämä nousee, se on 102,4%. Eli desimaalina kirjoitetaan 1,024. Ei sen verran nousee. Okei. Eli palkakustannukset. Okei, tämä on 24% tuo korotuksen jälkeen. Palkkaa kustannus. Noin, kirjataan lyhyesti. Se on tuo 68,16 euroa kerta. Eli tämä on alkuperäinen palkakustannus. Sinne tulee 2,4% korostus. Sitten 1,024 kerrota. Eli sitten. Ei hetkinen, minä kirjoitin muut kustannus ja palkakustannus. Vaihdetaan paikka. Kirjoitusvirhe, anteeksi. Okei, tämä on palkakustannus on tämä. Eli kirjoittaa tuo palkakustannus 51,24 euroa kertaa. Se on laskimella laskettuna 53,084 euroa. Eli tämän korotuksen jälkeen palkakustannus on tämä. Okei, nyt voimme laskea tuo kysymys A. Mikä se on? Katso tuolla. Montako prosenttia nousevat tuote valmistuskustannus? Prosenttia. Montako prosenttia? Eli sitten tuo 2,4% korotuksen jälkeen tuo palkakustannus on 53,084 euroa plus tuo muut kustannus sama. Se pysyy samana. Sitten noin. Tämä kokonaan kustannus jaettuna tuo 120. Eli alkuperäinen tuo valmistuskustannus. Kerta, jos haluamme prosenttina, niin kerrotaan 100%. Sitten saadaan 101,04%.
Eli montako prosenttia se nousee? Eli -100%. Sitten se on 1,04% tämä valmistuskustannus nousee. Tämä on A-vastaus. No niin, A-vastaus saatu. Tuote valmistuskustannukset nousevat. Tämä nousee 1,04%. Ja sitten B. Montako prosenttia täytyy muiden kustannus laskea, jota valmistukustannus ei vaan muutu palkakustannus vuoksi? Eli se tarkoittaa vai palkakustannus nousee sen verran prosenttia. Eli sitten muut kustannut pitäisi laskea. Eli sitten kokonaan tuo kustannus on kyllä sama. Se pysyy samana. Eli meidän pitää laskea tuo muut kustannukset. Miten voi? Eli se on sellainen 100% miinus alkuperäinen valmistuskustannus on 120 euroa miinus. Eli tuo palkakorotuksen jälkeen palkakustannus on tämä. Eli se on noin. Ja sitten muut kustannus on tämä. Tämä on muut kustannus. Kertaa 100%. Eli tämä. Laske ensin. Okei, nyt 100% miinus tuo on laskettuna 98,17. Eli muut kustannukset pitäisi laskea. Sen verran. 1,83%. Tämä on vastaus. Okei. Tämä on tehtävä. Voimme laskea toisella tavalla. Tuonne. Okei. 120 euroa miinus tuo palkakustannus on 53,084 euroa. Eli sitten meillä on tuo kustannuksena muut kustannus on vai tämä? Muut kustannus. Tämä on muut kustannus. Tuo on palkka. Tämä on valmistuskustannus. Okei. Sitten siellä vähennetään tuo alkuperäinen muut kustannus. Se on 68 euroa. Eli tämä ero, paljonko tämä muut kustannut pitäisi laskea. Se ero on 1,24. Hetkinen. Laskimella lasketaan 68,16 miinus.
Se on nämä 1,24 euroa. Eli tästä alkuperäistä vähennetään tuonne, eli toisinpäin noin. Eli tämä euroa ero. Eli sen verran pitäisi laskea. Tuo muut kustannut pitäisi laskea tämä 1,24 euroa. Nyt kysyy vai prosentina, niin sitten 1,24 euroa jaetuna tuo alkuperäinen. Noin, kertaa 100%. Eli sitten tulee samanlainen vastaus. Eli tällainen prosentilasku voimme laskea monella tavalla, mutta kuitenkin pitäisi olla samanlainen vastaus. Niin, jatketaan. Seuraava tehtävä. Tehtävä 4. Tehtävä 4 on sellainen. Kuutio. Piirretään tuo kuutio. Noin sellainen kuutio. Ja sitten tuo kuutio sisälle tulee. Palo. Ei putki vai palo. Eli siellä on semmoista. Eli tämä on leikkauskuva esimerkiksi katsottuna. Edessä katsottuna leikkauskuva on sellainen. Ja sitten tuo kuutio sivumita on 220,0 millimetriä. Tämäkin on sama. Korkeus sama. Ja sitten tämä minimissä 7,5 millimetriä. Eli tämä paksu tästä tuonne paksu. Se on 7,5 millimetriä. No niin, lasketaan ensin tuo kuutiotilavuus. Kuutiotilavuus. Sanotaan VK, kuutiotilavuus. Okei, huomaako täällä annettu teräksen tiheys on? Noin. Täällä kuutiodesimetri on annettu. Okei, nyt muutetaan kaikki tämä desimetri. Eli 220 on 2,2 desimetriä. Sitten tämä on 2,2 desimetriä. Potenssi 3. Tai voi kirjata 2,2 kertaa 2,2, koska tämä sivupituus kertaa korkeus kertaa tämä leveys. Sitten saadaan tuo kuutiotilavuus on 10,2 kuutiodesimetriä. Ja sitten tuo palo. Meidän pitäisi laskea tuo, täällä on annettu palotilavuuskaava. Tuo R, tuo sarja. Se on tämä. Otetaan sinisellä. Tästä tuonne on R. Ja sitten nyt tiedämme tuo ja sitten tuo vähennetään. Kyllä sitten saadaan. Eli. Tämä ja tämä vähennetään.
Okei, kirjoitetaan palo halkaisia. Palo halkaisia on 2,2 desimetriä miinus tuo 2 kertaa tuo 7,5. Montako desimetriä? Jaetuna 100, se on 0,075 desimetriä. Eli palohalkaisia on sitten lasketuna 2,05 desimetriä. Jos on halkaisia noin, ja sitten voimme laskea palo radius, tai saada radius R. Se on puoli halkaisia. No niin, se on 1,025 desimetriä. Nyt voin laskea palo. Tilavuus. Palotilavuus se on tällä kaavalla annettu 4 jaetuna 3 pi kertaa r. R paikalle tulee 1,025. Noin. Laskettuna tämä on 4,511. Kuutio desimetriä. Okei, tässä kysymyksessä lukee, kuinka paljon tuo kappale painaa. Eli se on kappale paina. Eli tämä kuutiosta tyhjennetään semmoisella sisällä oleva palo. Palotila tyhjennetään. Eli tarkoittaa kokonaan kuutio tilavuus miinus teräksen tilavuus on kuutio tilavuus miinus palotilavuus. Kuutiotilavuus on laskettu täällä 10,642. Kuutiodesimetriä miinus palotilavuus on 4,511 kuutiodesimetriä. Eli se on vastauksena 6,7, eli tämä on tilavuus. Tämä ei ole vielä valmis. Pitäisi laskea tuo massa. Massa. Eli massa M on tilavuus tiheys kertaa tilavuus. Tämä on tiheys ja tämä on tilavuus. Tiheys on annettu. Se on 7,6. Täällä tiheys. Tämä on tiheys. Rho. Tämä on kuutiodesimetriä kertaa. Eli tämä teräksen tilavuus. Sitten saadaan 48,3. Mikä on yksikkönä? Eli katsotaan täällä kuutiodesimetriä. Kuutiodesimetriä supistuu kilogrammaa. Kilogramma. Tämä on vastaus.
Okei, tehtävä 7. Pendolino-junaan laadettua asematase saavuttaa tasaisesti nopeutta kasvataen lopun nopeuden. 210 kilometriä tunnissa ajassa 3 minuuttia 13 sekuntia. Okei. Eli se juna on lepotilasta lähtee, eli alkunopeus on 0. Ja sitten nämä on loppunopeus. Se on 210 kilometriä per tunni. Okei, muutetaan kilometriä per sekunniksi. Se on 1000, 1 kilometriä on 1000 metriä, 1 tunti on 3600 sekuntia. Eli se on, vai kirjataan suoraankin 210 jaetuna 3,6 metriä per sekunti. Se on 58,000 sekuntia. Okei, nyt alkunopeus ja loppunopeus meillä on. Tehtävä A. Laske junan kiihtyvyys. Junan kiihtyvyys A on loppunopeus miinus alkunopeus jaetuna aika. Eli tuolla aika T on 3 minuuttia ja 13 sekuntia. Eli se on sekuntina 193 sekuntia. Eli 3 × 60 on 180 plus 13. Sekuntia. Okei, nyt 58,33 litramometriä per sekunti. Kirjoitusvirhe. Metriä per sekunti. Metriä per sekunti miinus 0. Alkunopeus vai 0. Se pysäytyy ja lähtee liikkeelle. Aika on 193 sekuntia. Sitten saadaan tuo kiihtyvyys. Se on 0,3. 0. Laskemalla laskettuna. Metriä per sekunti toiseen. Okei, tämä on vastaus ja B. Eli pitäisi laskea nopeus V. Pitäisi laskea. Kun aika on minuutti kulutua, eli aika on 1 minuutti on 60 sekuntia. Eli pitäisi laskea kaikki sekunnit. Ja sitten A on edellisessä on laskettu. Eli kaava on, nopeus on kiihtyvyys kertaa aika. Eli tämä pitäisi muistaa. Okei, V on nopeus
Nopeus on kiihtyvyys. Tuollakin sekunti toiseen kertaa 60 sekuntia. Sitten saadaan 12 metriä per sekunti. Eli se on kilometrinä 3,6 kertaa. Tämä on kilometriä per tunti. Eli se on 65 kilometriä per tunti. Eli mistä tuo 3,6 tulee? Eli jos haluamme tuolla kilometriästä metriä per sekunti, sitten jaetaan 3,6. Nyt se on toisempi metriä per sekunti ja sitä haluamme kilometriä sitten kerrotaan. Eli tämä on toisempi. Okei, V-vastauksena on tämä. Jatketaan se. Laske nopeuden. Tämä 210 kilometriä tuli saavutamisen kuulut matka. Eli matka S pitäisi laskea. Okei, tässä on S-matka on keskinopeus kertaa aika. Eli keskinopeus on alkunopeus plus lopunopeus. Okei, alkunopeus plus lopunopeus jaetuna kaksi, tämä on keskinopeus kertaa aika. Sitten se on, alkunopeus on 0 metriä per sekunti plus lopunopeus on, nopeus on laskettuna täällä metriä per sekunti. Jos on 210 kilometriä per tunti, se on 58,33 metriä per sekunti. Jaetuna 2 kertaa paljonko sekuntia. Sekunti on 193 sekuntia, eli laitetaan tuonne. Eli vastauksena saadaan 5629 metriä. Voimme kirjoittaa kilometriina 5,6 kilometriä, eli jaetuna 1000. 1000 metriä on 1 kilometri, eli tämä jaetuna 1000. Se lopputuloksena on 5,6 kilometriä. Tämä on vastaus. No niin. Katso tuolla kaikki. Tämä on tehtävä 7. Seuraava tehtävä on 8a. Sekin on sama fysiikan tehtävä. Kysymys luetaan ensin. Okei, tuolla annettu mehu massa on, se on 2,0 kilogrammaa. Ensimmäisenä pitäisi tiedä tällaisia
kaavoja. Lämpömäärä on lämpökapasiteetti kertaa massa kertaa lämpötila muutos. Ja sitten toinen kaava on lämpömäärä tai lämpöenergia on teho kertaa aika. Eli nämä kaksi erilaista kaavaa pitäisi muistaa. Fysiikan tehtävässä niin ei ole annettu kaavoja. Ei ole annettu kaava. Itse pitäisi muistaa. No niin, lämpötilamuutos. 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 Eli theta t lyhyesti. Lyhennys theta t. Eli mikä on lämpötilaero? On täällä 20 astetta 12 asteesta. Eli nämä kahden ero. 20 astetta miinus 12 aste. Se on 8 astetta. No niin, meillä on lämpökapasiteetti, tämä on se annettu lämpötilamuutos, kyllä saatu massakin annettu. Voimme laskea tuo Q, lämpöenergia. Lämpöenergia Q, se on C kertaa. M kertaa theta t. Eli se lämpökapasiteetti on annettu 4,2 kilojoule jaetuna kilogramma celsius massa. Paljonko? Se on 2,0 kilogramma. Lämpötilamuutos on 8 asteita. Eli sitten saadaan tämä on 67,2 kilojoule. Koska tämä on kilogramma supistuu ja sitten tämä celsius ja celsius supistuu vain lopuksi ja tuo yksikoksi kilojoule. No niin, jatketaan. Mehua jarrutetaan. Mehua jarrutetaan. Teholla. Kaksi sataa wattia kertaa. Tuolla 20% vai käytössä oleva teho. 20% on desimaalina 0,2. 0,2. Sitten tämä on 40 wattia käytetään tehona. Eli Watti on sama yksikkö on sama kuin kilojoule. Anteeksi. Ei kilojoule, vaan joule. Joule jaetuna sekunti. Tämä yksikkö sama. Eli sitten voimme kirjoittaa tuo 40 joule. Per sekunti. Kilojouluna, eli jaetuna 1000, sitten tämä on kilojoule per sekunti.
0,4 kilojoule per sekunti. Miksi muutetaan tuo kilojoule? Koska meillä on täällä edessä lämpötila on kilojoule. Niin täälläkin on kilojoule per sekunti. Sitten niin sama yksikkö voimme laskea. Nyt pitäisi laskea aika t. Tästä kaavasta pitää tulla, jos T haluamme sitten lämpöenergia ja tuna teho. Lämpöenergia on laskettuna täällä 67,2 kilojoule. Ja sitten teho on täällä 0,04 kilojoule per sekunti. No niin, laskemalla laskettuna se on 1680 sekuntia. Okei, minuutina sanotaan. Jaetuna 60, sitten saadaan 28 minuuttia. Eli tämä on vastaus. Eli tärkeä asia on tämä kaava. Pitäisi muistaa. Tämä kaava. Ja sitten toinen kaava. Toinen kaava. No niin. Eli tämä tehtävä on fysiikan tehtävä. Ja sitten seuraava tehtävä on kemia, 8b. Eli tämä tehtävä on kemia tehtävä. Sen luetaan tarkasti kysymystä. A tehtävänä on pitäisi laskea veden osuus. Veden osuus pitäisi laskea. Kuinka suuri prosentti osuu kiiden vedellis kuparisulfaatti massasta on vettä. Eli sellainen pitäisi laskea. Esi muulimassa. Ja tuna tuo kupparisulfaatti oli massa. No niin, ensimmäisenä kupparisulfaatti oli massa. Oli massa. Eli täällä on annettu atomimassa Cu, eli kupari. Kupari on yksi kappale, vai täällä kupari on yksi kappale. Sitten kirjataan 63,5. Eli tämä yksikkö on gramma per mol. Plus S, sulf. Eli tämä S, rikki. 32, sekin on yksi kappale vai? Mol plus monta kuin happea, eli 4 kappaletta. Sitten 4 kertaa, mikä on se molimassa, eli atomimassa 16,0 grammaa per mol. Eli nämä kaikki on annettuna, katsotaan. 63 tulee tuonne, 23 tänne, 16 on tuolla. Molimassa on laskettuna 249,7 grammaa per mol.
Eli tämä on huparisufalti molimassa. Seuraavaksi veden molimassa pitäisi laskea. Molimassa. Eli kaksi kappaletta vetyä. 2 × 1,01 eli täällä annettu. 1,01. Gramma per molia plus yksi kappale happea. Niin, tämä yhteensä on, hetkinen, tämä on 5 kappaletta, katso. 5-kertainen vedenos, eli tuonne kirjataan 5. Eli tännekin tulee 5 kertaa. Korjataan pikkusen tänne. Sitten mahtuu kirjoittaa. Tuonnekin mahtuu. 5. No niin, tänne 5. Eli nämä kaikki yhteensä 90,1 grammaa per molia. No niin, nyt se on veden osuus, voimme laskea veden osuus prosentina. Eli veden molimassa jaettuna kuparisuvalti molimassa. Noin. Kerta, jos haluamme prosentina, niin 100%. Okei, tämä on 36,1%. Tämä on vastaus. Tuo A vastaus. Jatketaan B. Kuinka suuri on jäljelle jäävä kiinteä veretonta kuparisulfaattimassa, kun 125 grammaa kiinteää vedellistä kuparisulfaattia kumennetta niin, että kaikki kiinteä vesi poistuu. Eli voimme kirjoittaa noin. Tämä on hetkinen. Tämä on A tehtävä, tämä on B tehtävä. Kirjoittaa noin kiide vedeton. Kiide vedeton sulfaatti, tuo kupari sulfaatti osuus. Eli väännetään 100% miinus edellisessä on laskettu veden osu. Eli tämä on vedetun osu 63,9%. Okei, kirjoitetaan desimaalina sitten 0,639. Ja tunnetaan vielä. Montako grammaa se on kokonaan? Kun 120, täällä lukee 125 grammaa kiidevedellistä kuparisulfaatti kumetetaan, niin tuo kiidevesi poistuu. Eli se on 63,9%. Voimme kirjoittaa. Kiide vedeton kuparisulfaatti massa. Se on 125 grammaa kertaa 0,6
3,9, eli 63,9%. Tämä on 9. Sitten saadaan 79,9 grammaa. Eli kaikki vesi poistuu. Ja sitten tämä on kuparisulfaatti massana. Tämä on vastaus. Eli tehtävä 8b, tämä on valmis. Joku kemia perustehtävä. Ei ole miten vaikea tuo molimassa, jos osaa laskea molimassa, sitten niin kaikki ratkaistu. Ratkaisu on niin, mutta ensimmäisenä pitäisi laskea tuo molimassa. Tällainen molimassa. Miten lasketaan molimassa, se on tärkeä. No niin, jatketaan seuraava tehtävä, se on 9a. Eli kaikkien tuo tehtävien A, B, eli A on fysiikka ja sitten B on kemia. Kyllä vai? Kyllä. No niin. Yhdeksän A. Henkilöauto halogeeni polttimo kyljessä on merkintä. Eli tämä merkintä on tämä 55 wattia kautta 12 wattia. Niin kirjoitetaan mikä äänetyönsä. Eli wattia, tämä P, teho on 55 wattia. Okei, selitetään vielä mikä on P, teho, mutta kokeessa ei tarvitse kirjoittaa nyt vai sinua varten. Kirjoittaa mikä on P ja sitten mikä on U. Eli U on jäänitte. Noin. Ja sitten vieläkin kirjoitetaan I. Eli I on sähkövirta. Sähkövirta. No niin, kirjoitetaan tuo 12 voltia on jännite. 12 voltia. Tehtävä A. Laske lämpö kulkee tuo virtaa, eli I pitäisi laskea virta, sakuvirta. No niin, tällainen kaava pitäisi muistaa. Teho on virta kertaa jännite. No niin, ja virta on teho jaettuna jännite. Tästä kaavasta se tulee. Teho on virta kerta jännite. No niin, sijoitetaan kaikki tuonne numero. Teho on 55 wattia. No niin, seuraavaksi tuolla jännite 12 wattia. Se on laskettuna 4,6. 4,6 ampere. Peria. Eli tämä on virta. Tämä on tehtävä A vastaus. Okei, jatketaan tehtävä B. Mitä siellä lukee? Auto ja vahingossa ajovalo päälle. Edessä on kaksi 55 wattia. Lämpöä ja takana on 2,8 wattia lämpöä. No niin, se on kytketty vai rinna? Rinna kytkettuna. Ja sitten tuolla 10,0
Tampere, Tunis. Se on sähkövaraus. Eli sähkövaraus. Q on äänetty. Sähkövaraus. Q on äänetty. Q on äänetty. 10.0 amptunis. Ja sitten teho kokonaan. Teho kokonaisteho on 2 kappaletta 55 wattia. Plus 2 kappaletta 80 wattia. Eli tämä kokonaisteho on 126 wattia. Eli siellä vielä annettuna, onko siellä vielä mikä muita on annettu? Ei ole. Ja sitten lasketaan tuo virta, kokonaisvirta, se on kirjata tuonne K, kokonaisvirtaan. Teho, kokonaisteho, kuluttanut kokonaisteho, jaettuna jännite. Eli se saadaan kokonaisteho on 126 wattia. Ja niitä on annettu, se on 12 volttia. Eli ja niitä on täällä. Ja sitten täällä on teho. Eli kokonaisvirta on 10.5 amperia. Okei. Nyt voimme jatkaa. Tällainen sakovaraus on virta kertaa aika. Eli pitäisi muistaa, se ei ole annettu. Nyt pitäisi laskea aika. Montako minuuttia se on päällä vahingossa. Sakovaraus jaetuna kokonaisvirta. I. Virta on laskettu, tuokin on annettu. 10.0 amperitunnissa ja sitten jaetuna 10.5 amperia. Tämä on laskettuna sadan desimaalina, se on tunti. Eli se on sama kuin se kerrotaan 60, niin sitten saadaan se on minuutti, 57 minuutti. Tämä on vastaus. Eli vastauksena se on 57 minuuttia. Tämä valot on päällä vahingossa. Täällä lukee kuinka kauan valot ovat olleet päällä. Kyllä se on 57 minuuttia päällä. Okei. Meillä on fysiikan osa. Tehtävä 9 fysiikan osa on tehty. Jatketaan kemiassa.
Ensimmäisenä pitäisi lukea kysymys huolellisesti. Suola, happo ja sitten kalium, syönidi, se reaktioyhtälö. Kirjoitetaan tuo ensimmäisenä reaktioyhtälö. Reaktioyhtälö on sellainen. Suolahappo HCl plus kaliumsyönidi, eli tämä on KCN reaktio tulee HCN plus KCl. Kyllä tämä on täydellinen reaktio, ei tarvitse korjata. Eli jos täällä on yksi mooli, sitten tuolla puolellakin on yksi mooli. Reaktio. Tämä on valmis. Tämä on tehtävä A. Ja sitten tehtävä B. Tehtävä B on, kuinka suuri tilavuus syönidivetyä muodostuu NTP-olosuhteissa 0 Celsius ja tämä kilopaske. Jos 10 grammaa kaliumsyönidiä reagoi suolahappoa kanssa. Suolahappo on riittävä määrä. No niin. Ensin mietti. Tällaisia. Eli tilavuus on aineen määrä kertaa tuo moolitilavuus. Tämä moolitilavuus on annettu tuolla. Tämä. Eli tämä on Vm. Moolitilavuus. Vakio. Ja sitten aineen määrä on massa kertaa moolimassa. No niin, kaksi kaavaa vai tässä? Pitäisi muistaa. Kemiat. Tämä mooli. Tämä. Okei, nyt aloitetaan. Kirjoitetaan ensin moolitilavuus tuolla annettu Vm. Moolitilavuus. Vm lyhennys. Se on annettu 22,4 litra per mol. Ja sitten mitä muita on annettu? Eli massa. Massa KCN. Eli kaliumsyönidi massakin annettu. Montako grammaa se on? Eli se on 10 grammaa. 10,0 grammaa. No niin. Nyt laskee moolimassa. Moolimassa.
kaliumsyönti molimassa on. Eli täällä K ja C ja N. Tuolla annettu ei ole mitään vaikea tehtävä. Tämä on K, C ja N. Tämä lasketaan yhteen. 39,1 grammaa per mol plus, mikä on se? Se on 12,0 grammaa per mol plus N-tyyppi. Eli se on 14,0 grammaa per mol. Yhteensä se on 65,1 grammaa per mol. Eli tämä molimassa on laskettuna, niin sitten kaliumsyanidi aine määrä pitäisi laskea. Aine määrä, eli lyhennys N, on massa kertaa molimassa. Eli se on massa on annettu 10,0 grammaa, se on annettu, ja molimassa on meillä, täällä molimassa kirjoittaa tuonne 65,1 grammaa per mol. Vastauksena saadaan montako molia, 0,154 mol. Hmm? 0,154 mol. Kirjoitetaan siististi. No niin. Sen jälkeen voimme laskea. Tuolla kysymys on, kuinka suuri tilavuus. Tilavuus tämä kaava käytetään. Näin. Ja sitten ainemäärä on kyllä meillä. Ja sitten tuo molitilavuuskin on annettu. Niin, V-aine, tuo tilavuus on aine määrä kertaa molitilavuus. Aine määrä on laskettu täällä, kirjoittaa tuonne 0,154 mol kertaa, tämä on annettu täällä, molitilavuus. 22,4 litraa per mol. No niin, mol ja mol supistuu ja sitten lopputuloksena saadaan litra, 3,44 litra. Tämä on vastaus. Katso tarkasti. Ensimmäisenä pitäisi miettiä, mikä on kysymys. Kyllä, se kysytään tilavuus. Okei, tilavuus kysytään ja mikä on annettu. Eli ensin pitäisi miettiä, mikä kaavaa. Millä kaavalla voimme laskea tilavuus. Kyllä, tilavuus on aineen määrä kertaa molitilavuus. Nyt tiedetään. Aineen määrä ei ole annettu suoraan. Mutta massa vai annettu sitten, käytetään tätä kaavaa. Niin, ainemäärä saadaan. Niin saadaan ainemäärä sijoittaa tuonne, massa on annettu. Ja sitten molimassa pitäisi laskea. Eli molimassa on täällä laskettuna molimassa. Molimassa on annettu. Massa on 10, tämä massa on 10 grammaa. Eli ensin mieti, okei, tällä tavalla voimme saada, tällä kaavalla voimme saada tilavuus, mutta meillä ei ole vielä ainemäärä. Okei, ainemäärä voi laskea ensimmäisenä, eli sen takia minä laskin tänne ainemäärä
täällä kaavalla. Ja sitten molimassa ei vielä tiedä. Eli ensin pitäisi laskea molimassa. Okei. Molimassa lasketaan. Massa on annettu massajaotuna. Molimassa on ainemäärä. Eli tämä ainemäärä saadaan. Ja sitten ainemäärä kerta. Molitilavuus. Sitten saadaan montako litraa. Eli tällaisena. Eli pitäisi miettiä vai tästä lopputulos, miten saadaan tästä takaisin tuonne. Lopputulos kaava mietti. No niin. Tämä on 9B kemia. Tehtävä. Seuraavaksi jatketaan. Yhdeksän, eli kyllä 10 pitäisi laskea vielä. 10 tehtävä. Tehtävä 10 on täällä, löytyy 10, tehtävä 10. Okei, 10A tehtävä on fysiikan tehtävä. A on fysiikan tehtävä. Tämä on fysiikan tehtävä. Ja B on kemian tehtävä on tuolla. Eli jumpinkumpi vai vastata. Okei, ensin lasketaan tuo fysiikan tehtävä. Ilmastotutkija käyttävät saa havaintopalloa. Jonka tilavuus on? No okei, okay, minä aina kirjoitan, jos luetaan samalla. Tilavuus V annettu. Jatka. Kuinka suuren kuorma palo vai nosta? Kuorma palo vai nosta? Kuorma. Massa. Kuorma massaan kysyy. Näin. Kun kuorma kiinnitussysteemi palokuoren ja täytökasumassa on yhteensä, eli tämä 10,5, eli massa, toinen massa, tämä on laite, sanotaan, laite, tuo kasu ja se kuori, 10,5 kilogrammaa. Anna vastaus kilogrammona. Ilmatiheys, eli tämä on ilmatiheys, no annettu. Putoamistihtuvuus on tämä annettu. Okei, piirretään ensin. Piirretään ensin tuo vapaa kappale kuvaa. Tämä on palo. Ja sitten tämä on noste. Kirjoitetaan tuo nostevoima F. Noste. Ja sitten tuo alaspäin on painovoima. Eli painovoima on massa kertaa G. Eli F noste. Pitäisi tiedä, miten voin laskea. Täällä on annettu ilmatiheys, putoamiskiihtyvyys ja sitten, mikä muita, tilavuus tuolla. Okei. Okay. Eli mieti F-noste. Noste on sellainen kaava muista. Tiheys kertaa
tilavuus kertaa putoamiskiihtymys. Eli jos tasapainotta, niin sitten tämä F nosti on massa kerta gramma, eli tuonne päin ja tuonne päin tasapainot. Eli sitten F nosti on tiheys kerta, tilavuus kerta, putoamispituus on massa kerta. Molemmille puolelle jaetta putoamiskiihtyvyys G:llä, niin sitten tällä puolella jaa tiheys kirjoitetaan tuo ilma, se on ilmatiheys kertaa tilavuus on M. Tuo G ja tuolla G tämä pois. Jaetuna molemmille. Okei. Sitten tämä M on tämä kokonaan M. Tämä on kokonaan massa. Okei, kirjoitetaan massa kokonaan ilmatiheys kertaa tilavuus. Ilmatiheys on annettu 1,1 kahdessa. Kilogramma per kuutiometriä kertaa tilavuus, se on annettu 20,0 kuutiometriä. Kuutiometriä supistuu. Vastauksena se on kilogramma. Eli laite plus kuorma. Laite plus kuorma kokonaismassa on 23,6 kilogrammaa. Okei. Sitten voimme kirjoittaa tuonne viimeinen vasta. Kuormaa massa. Kuorman massa on kokonaan massa miinus tuo laitemassa. Laitemassa annettu kokonaismassa on laskettu täällä. Noin. Laitemassa on 10,5 kilogrammaa. Eli se kuorma on 13,1 kilogrammaa. Se on vastaus. Kuorma. Eli kysymyksessä on kysytty vain, kuinka suuren kuorma palu voi nostaa. Okei, vai kirjata vastaus. Palu voi nostaa 13,1 kilogrammaa kuorma. Oma vastaus. Eli ainakin 10, tehtävä numero 10 on vaikein tehtävä fysiikan osa ja sitten myös kemiassakin. Mutta kuitenkin katsotaan, miten vaikea tai miten helppo tuo kemia tehtävä on. Jos on aikaisemmin opiskeltu, sitten se on helppo. Mutta jos ei koskaan opiskeltu, sitten vaikea. Tai jos ei muista, mikä on aikaisemmin opiskeltu, sitten on vaikea. Jos ei ymmärrä niin tällaisia laskelmia, niin voi katsoa video monta kertaa. Kyllä sillä oppii. No niin. 10b. Ensimmäisenä tehtävä A. Happo pakkio
Apovakio on annettu. Joo, kyllä. Eli apovakio kirjoitetaan noin. Se on 8,0 kertaa 10 potenssiin miinus 5. Ja sitten tilavuus. Veden tilavuus on annettu. Kirjoitetaan tilavuus on V ja sitten tuo veden tunnus, kemiallinen tunnus O2O 2,0 desilitra. Kirjoitetaan litrana 0,2 litra. Sitten massa. Massa, mikä massa? Eli massa on se abskovini hapo. Se 6O2O6. Tämä massakin on annettu 5,0 gramma. No niin, molimassa. Molimassa aina ensin pitäisi laskea. Iso M, se lyhennys. Molimassa. Minkä molimassa? Eli tämä molimassa. C6O2O6. Okei. 6 kertaa. Eli hiilen molimassa on. Atomimassa on annettu 12,0. Gramma per mol plus 8 kertaa 1,01 gramma per mol, eli vetyä on 8 kappaletta plus 6 kertaa 16,0 gramma per mol. Näin. Yhteensä laskettuna laskemme 176 grammaa per mol. Okei, miksi? Eli täällä katsotaan ensimmäisenä, miten lasketaan molimassa. Tämä on molimassa. 6 kappaletta. Ilta 8 kappaletta. Vetyä 6 kappaletta happea. Eli sitten saadaan tuo molimassa. Eli tässä tehtävässä niin tällaisia kaavoja pitäisi muistaa. Ainemäärä on massa jaettuna molimassa. Ja sitten konsentraatio. Se on n jaettuna, eli ainemäärä jaettuna. Hetkinen kirjoitusvirhe. Tilavuus. Ja sitten tuo pH-arvo pitäisi laskea. pH. Arvo on miinus logaritmi. Eli tämä konsentraatio. Näin. Eli tällaisia pitäisi muistaa. Pitäisi muistaa. Nyt ainemäärä. Ainemäärä. Tämä hapo ainemäärä on massa jaetuna molimassa. Massa on annettu 5,0 grammaa. Se on kysymyksessä annettu. Ja sitten molimassa. Se on laskettu täällä. 17
176 grammaa per mol. Eli se on 0,0284 mol. Aineen määrä on laskettu. Voimme laskea nyt konsentraatio. C. Konsentraatio lyhennys C. Aineen määrä jaettuna tilaus. Aineen määrä on edellisessä laskettuna tilaus. 0,2 litraa. Tuolla kysymyksessä on annettu 2,0 desilitraa, eli 0,2 litrana. Se on konsentraatio. Konsentraatio on 0,142 mol per litra. Nyt tiedämme konsentraatio. Eli lasketaan ensin tätä. Eli tämä kaavakin pitäisi tiedä, tuo vakio kertaa konsentraatio neliöjuuri. Eli tuo vakio, hapovakio on annettu 8,0 kertaa 10 potenssiin miinus 5. Konsentraatio edellisessä. Noin. Mol per litra, se on 0,00336. Sitten tuo sijoitetaan pH-arvoissa. Minus logaritmi. Ja sitten tämä. Eli minus logaritmi. 0,00336. Se on miinus, ja sitten tuolla on miinus logaritmi 0,00337 on miinus 2,47. Sitten tämä on 2,47. Eli voimme sanoa noin. pH-arvoa on 2,5. Tämä on vastaus. Eli tämä on B. Vastaus. B. B-tehtävä. Vastaus. Ja sitten tuo edellisessä on A-tehtävä. Vastaus. No niin, tämä on 10B kemiatehtävä. Tämä voi olla vaikea. Tehtävä numero 10 on vaikea. Kuitenkin. Jos fysiikan osa on helpompi, niin fysiikan osa niin voi laskea ja sitä voi unohtaa tuo kemiaosa. Mutta kuitenkin osaamiselle on kannattaa opiskella tällaisia. No niin, tämä on kaikki tuo vuoden 2009, eli ammattikorkeakoulu, valintakoe, 2009 kevät. Insinöörikoulutuksen valintakoe. Kyllä. Eli
Jos on kysyttävä, vai lähetä minulle sähköposti. Eli minun nimi on Jemin A. Yahoo.com. Kyllä vai kysyä. Jos on vapaa-aika, niin voi vastata mielellä.